The classic. Joo, meidän Alisan kanssa täällä laittamaan sellaisen hauskan. Sellaisen hauskan TikTokin, missä oli, että when Johnny wins this, be my best friend. Ja sit ne kiristää megabytes of mine. It was heckin funny. Hei, mä osuin siihen kerran. Hyvä minä. Toi pisto tai klassikki aika hieno, toi RGB Zero Pro, fuck, mikä nyt onkaan nimeltään. Mikä se on? Toi mikä vapulonko? Eikö se klassikki? En mä tiedä, onko se se klassikki. RGB Zero Classic. En tiedä, mitä se näyttää. Et niin, äpäsin sen. Miten mä sain tapon? Kenen mä tapoin? Varmaan se, että mä assistasin. Oh, se on sun muuhun. Oho. Ai! Spike down, C. Spike putosi, kuulkaa kaverit. Seconds left. Se ei vielä juosta. Streamin niin kovin, mä en melkein kuulu mitään, ja sit vaikka se Onks sä vika räyni? Oh, ei. Ei. Tää on reppis. Haluuks sitä? Ei. Aha. Miten se ei kuollut? Se oli tähän sikan damagea kaiken. Onkin ammut 94, se on nyt aivan vika elokailos. Se on ammut 94. Sä melkein paketit siihen. Last round before the switch. Last round before the switch. Kuulitko sitä, mitä sä äsken sanoi, kun sä käytti sen ultiin? Mä en ainakaan kuullut. Mä olisin ulttaa. Ai herra. Miksei tästä kohtaa voi ulttaa? Ainakin siinä on aika. Joo, totta. Silloin mennä ulttimaan. Joo, niin. Mä voisin mennä tänne. Jos tälle ei vielä yhtään oppii. Here comes the party. Mä sanoin, että se oli tämän party. Lol, mä en sitä nähnyt sitä. Ai. There.
One enemy remaining. Hei vittu! Tää on hieno. RGX 11 Pro. Jep, tu mikä nimi? Jep. Se halus olla different. Hei, vähän on söpö naama tällä kierrivälpöpöpölöisellä. Pomme. Söpönassu sillä. Tätä vitun yhteen omeni. Spike oli alla. Last player standing. Avoid fogger. Pönttää meille. Spike planted. Teleportas heaveni vissiin. Ei teleportakaan. Ok vittu. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Mitä sä teet sen? Minä? Niin. Löin nopea. Ei se aukee. Ei niin, mutta ei voi tehdä kolme. Eikö ne oikeesti A-alle? Oho. Missi midi. Ja meni midi. Ah, voi saadaan. Tuo toi random kailas. Seconds left. Spike planted. Bomb by out. Grenade! Satchel out. Satchel out. Satchel out. That was kind of funny. Hey. I'm so proud. Okei. Siihen on hyvä lopettaa. Yes, joku japanilainen voitti. Hyvää me japanilaiset. Babe, sä et kyllä ole japanilainen. Sä olet Sunrise. Ei, mä olen Sunrise Bibel. Toikin oikeesti mun tunnus.